8. 88. Prošlo vrijeme načinskih glagola 2. Modaaliverbien mennyt muoto 2. Moj se sin nije htio igrati s lutkom. Minun poikani ei halunnut leikkiä nukella. Moja kćerka nije htjela igrati nogomet. Minun tyttäreni ei halunnut pelata jalkapalloa. Moja supruga nije htjela sa mnom igrati šah. Minun vaimoni ei halunnut pelata šakkia minun kanssani. Moja se djeca nisu htjela šetati. Minun lapseni eivät halunneet mennä kävelylle. Oni nisu htjeli pospremiti sobu. He eivät halunneet siivota huonetta. Oni nisu htjeli ići u krevet. He eivät halunneet mennä sänkyyn. Nije smio jesti sladoled. Hän ei saanut syödä jäätelöä. Nije smio jesti čokoladu. Hän ei saanut syödä suklaata. Nije smio jesti bombone. Hän ei saanut syödä karkkia. Smio, smjela sam nešto zaželjeti. Minä sain toivoa itselleni jotain. Smjela sam si kupiti halinu. Minä sain ostaa itselleni mekon. Smio, smjela sam uzeti jednu pralinu. Minä sain ottaa itselleni konvehdin. Jesi li smio, smjela pušiti u zrakoplovu? Saitko sinä tupakoida lentokoneessa? Jesi li smio, smjela piti pivo u bolnici? Saitko sinä juoda olutta sairaalassa? Jesi li smio, smjela povesti psa u hotel? Saitko sinä ottaa koiran mukaan hotelliin? Djeca su za vrijeme praznika smjela dugo ostati vani. Loman aikana lapset saivat jäädä kauan ulos. Smjela su se dugo igrati u dvorištu. He saivat leikkiä kauan pihalla. Smjela su dugo ostati budna. He saivat olla kauan valveilla.